Nyt on sunnuntai 20. jotakin. Viimeinen sunnuntai kumminkin huhtikuuta. Ja lähdetäänpä pienoiselle sunnuntaiselle kuvausretkelle. Ja lähdetään tällä traktorilla. Ja se voisi olla vaikka sitten, että palataan asiaan sitten siellä määrän päässä. Tästä nyt menee hetki aikaa, kun me ajellaan sinne. No niin, nyt me ollaan tultu tänne Räjämäkeen ja käyrähän täällä kuvauspaikalla. Saattaa jo joku arvatakin, minkälainen kuvauskeikka täältä nyt sitten tulo. Saattaa hetki aikaa arvata. Tänne mutkahanasta. Mutka sitten sanon, mikä se on. No niin, olen täällä ruokaviraston asioilla. Tahtovat kuvan täältä pellosta, jotta mä oon väittänyt, että täällä on niin kuin oikein kasvipeitteisyys, aito kasvipeitteisyys täällä yhdellä pikkupalalla. Ja tahtoo välttämättä nähdä nyt sitten, että minkälainen se ala on. Elikkä käydään nyt ottamassa se kuva. Mä en tiedä, pitääkö ottaa kaksi kuvaa, kun on tullut kaksi pyyntöäkin siitä samasta palasta. Täällä on viimeksi käyty silloin kesällä niittämässä, muistaakseni te käytiin niittämässä täällä johonkin vaiheessa. Ja nyt mennään sitten uudestaan. Tämä olisi tämä pala täällä aikomus. Kyntää tässä kesällä ja kylvää siihen jotakin uudestaan tai näin toisiaan. Tämähän on Riihivainion pala ja tämä on mun siskomieheltä vuokrattu pelto. On ollut vuokralla jostakin 80-luvun. Olikaan 87 peräti, mistä lähtien se on ollut vuokrattu. Täällä on joltakin kaatunut puu. Joo, ei täällä lunta enää ole. Mä oon 17 aarin pala ja täällähän se on. Pitää nyt katsoa, että tässä kirjautua tuolla kännykällä vissiin sinne vipuun. Pitää tehdä hetki hommaa. No niin, nyt sitten pitäisi ottaa tästä mannekiinistä kuva. Mistä me saataas oikein edustavanlaatuinen kuva? Tästä näin. Siitä päätetään kuva.
Hyväksy. Ja lähetä. Sitten toinen. Täällä joku tikka. Ota kuva. Joo. Hyväksy. Ja lähetä. Olet ajan tasalla. Jee, jee. Täytyy sanoa, että aika monella kuvaus keikalla on tullut oltua, mutta niin harvemmin niitä on kännykällä tullut kumminkaan hoideltua. Eli katsotaan nyt. Tämä on tosiaan, oliko tämä nyt 17 aaria ja tämä on 94 aaria. Siellä on näköjään jonkun puita. Mä tahtoisin nuo. Täällä sit on oltu niittelemässä ja kyntämässä ja äestämässä ja kylvämässäkin joskus ennemminkin tätä peltoa. Mutta nyt mä meinaan kyntää tämän taas. Joskus kesäkuun puolella ja jotakin juttua. On täällä ollut kauraa ja vohoraakin aika monena vuotena, mutta ei nyt sitten viime vuosina kumminkaan. Tämä on salaitettu maa. Silloin salaitettiin, kun minä sen otin viljelykseen. Ja nyt sitten lähdetään kotiin päin. Nyt sitten lähdetään kotiin päin. Tähän olisi ollut aikaa 23. päivään 5. asti, mutta ei sunkaan sitä nyt kannata ihan sinne asti jättää, kun pieneitä muitakin kiiruhia olemaan, niin ei tarvitse sitten lähteä tämän asian takia tänne. Niin, ei tarvitse sitten lähteä kesken kiiruun tänne Rajamäenkylään ajelemaan. Tämä on jo aika hyvässä kunnossa tämä tie tänne. Tätä heinää sopivasti. Ja tietysti kun ei täältä nyt ajella raskahilla viljakuormillakaan. Pois. Eikä kylvin koneella eikä mulla. Ja ajaa vähän eri raidetta, niin painuu vähän tasaisemmin. Tästä tiestä oli tuonne toisen isännän peltoa tuolla
musta pellosta vielä tosi kaukana. Mettän läpitte olisi pitänyt sinne ajaa. Eihän sitä sitten mitään tullut, sen toista kautta pääsyä paremmin. Tosiaan jo mulla on ollut täällä Rajamäenkylässä 80-90-luvulla siinä taitteessa, niin vähän niin kuin enemmänkin näitä vuokramaita. Jotta tämä on nyt sitten ainut pala, mikä mulle on näistä jäänyt. Ja olen vaihtanut, on niin kuin vaihtanut tilaomistajaa ja sitten tämänkin muut maat on vuokrannut, toinen vuokraaja. Mutta se ei pääse tuonne, kun silloin niin iso kylvinkone ja traktori, ettei se mahdu menemään tuonne. Mä jätin oikein vähän niin kuin tahallani ne asiat pois silloin, kun oli valokuvaushommaa enemmän. Niin ei oikein kauheasti ollut innostusta ajella tänne Rajamäkeen näitä. Täällä on tosi paljon sellaisia pieniä paloja, mitä oli viljelyksissä. En niistä hirveästi sitten tuotua ollut varsinkaan siihen vaivahan nähden. Sitten lähdetään ajamaan kotiin. Tästä on niin varmaan, en kyllä muista kuinka pitkä matka tänne on, mutta pitkälti päälle 10 kilometriä kumminkin. Täältä tuli niin kuin ennen oikaistua tuosta Jaurin kautta, mutta nyt mennään tätä parempaa tietä pitkin. Tämä on ollut tämä Untamalan tie silloin, kun mä oon täällä kulkenut. Tämä on ollut välillä tosi huonossa kunnossa. Nyt ei ole viittinyt kyllä ajella. Mutta nythän tämä on aika hyvässä kunnossa. Tämä ei ole montaakaan vuotta, kun tämä on pantu uusi piki tähän. Ja näitä huonoja kohtia on aina korjattu. Muistaakseni 70-luvulla tähän on pistetty tämä öljysuuntia ja silloin sitä oijoittiin paljon ja sitä on oijoittu sitten senkin jälkeen. Mutta mä lopetan tänne suoralle kuvaamisen. Tämä oli nyt tällainen kuvauskeikka. Ja seuraava video on taas jotakin muuta. Moro!